Huomenta. Ei ku... Hyvää yötä. Kello on 2:30 yöllä ja me ollaan herätty vartti sitten. Ja lähdetään kohti Helsinkiä. Ota me juotan kupin kahvia, niin sitten ehkä voin olla iloinen. Tai oon mä iloinen. Mä väsin. Nyt saavuttu tänne Kroatiaan Mikan kanssa viikoksi ja ollaan nyt tsekattu sisään tuohon hotelliin ja täällä on aivan läkähdyttävän kuuma, vaikka aurinko ei varsinaisesti paistakaan. Ensivaikutelma tällä hetkellä on mucho bueno. Hyvä päätös oli lähteä tänne Suomesta ja nyt me lähdetään vähän pööpöileen tonne kaupungille ja katsoa, mitä kaikkea täältä oikein löytyy. Tästä yksi maatauti tälle reissulle. Kyllä ihan kamala turistiryys. Tuolla on varmaan 100,000 ihmistä tuo noiden muurien sisässä. Helvetti, tosi tunkkanen pieni paikka. Ihan sikatunkkanen ahdas. Olkoonkin Unescon joku suojelukohde, niin ei ihan... se näytä sille enää, kun se on vedetty kaikkea mahdollista tekniikkaa täyteen. Ei. Se on kyllä, sanotaanko, että pilattu, mutta on. Ehkä käytiin... se on ihmiset, jotka sen pilaa. Niin, mutta käytiin vähän nyt toteamassa, että ei enää ikinä sen. Mutta muuten tää on kyllä ihan hienoa. Kuumaa. Testataan kaljaa saada. Ja mulla on reikä leuassa. Jossain muuallakin kuin leuassa. Me oltiin varattu täksi päiväksi tällainen romanttinen laivaretki. Buskruus. Ei oo buskruus. Romanttinen laivaretki auringonlaskuun. Ja tota niin, täällä on live-musiikkia, juomaa, ihan mitä vaan haluaa juoda, niin paljon kuin haluaa juoda. Ja sitten tota... Tää on tämmönen niinku merirosvolaivan näköinen vanha paatti. Tosi tunnelmallinen, kiva. Täällä on vieläkin varmaan 30 astetta lämmintä, kello on jo yli 7. Ja siis... Ei niinku koronasta kyllä tietoakaan. Ei täällä porukkaa kyllä niin paljon. Täällä joka on paikassa niin paljon porukkaa. Niin. Mutta ei kai siinä, jos kaikki pitää huolen turvaväleistä ja pitää maskeja. Ja... Jep. Niin. Ei siinä. Täällä on kuitenkin vaan se vähän reilu 100 tartuntaa per päivä. Kun... Et silleen niinku mietittiin vaan, että miten se on mahdollista, kun täällä on tää porukkaa niin jumalattomasti. Mutta... Aivan ihana tota ilta tiedossa. Kippis. Kippis. No me ollaan herätty 6:00, että lähdetään veneretkelle koko päiväksi. Niin tuolla on niin kauhea aallokko ja huono keli, että ei voi mennä. Tai siis vois mennä, mutta ne ei pääse tonne kauemmille saarille eikä niihin Blue Caveihin, koska siellä on niin kauhea merenkäynti ja ne luolat on suljettu. Niin ei sitten päästy. Nyt me ollaan sitten herätty ihan sikaa aikaisin. Ja meillä ei ole mitään suunnitelmia täksi päiväksi, mikä on toisaalta tosi kiva. Mutta tota, niin no eipä nyt tietenkään sille mitään voi, että on tollanen merenkäynti. Me nyt siirrettiin se sitten torstaille ja nyt meillä on koko päivä aika. Nice. Mitä sulle kävi?
Mä jäin ihastelemaan sitä jahtia, mikä on tuossa rannassa, ja kävelin eteenpäin samalla ja katsoin sitä, niin kävelin tolppaan niin, että koko päässä soi. Kuin se on noin? Huomenna silmän mustana, se on helppo selittää sitä, että oli hieno loma. Hei, kun sä oot, mulle yhden jahtireissun velkaa tästä. Joo, kun sä kävelet tolppaa päin. Niin. Joo, no. Ihan varma. Onneksi ei osunut tohon, vaan osu vaan tohon. Hyvä sinne. Yritetään tänään päästä taas veneretkelle, minkä piti alun perin olla jo toissapäivänä. Me herättiin silloinkin 6 aamulla ja tultiin tänne vaan toteamaan, että it's a no go rough sea. Mutta tänään uusi yritys, nyt toivotaan parasta. Ja jos se onnistuu, niin päästään katsoa semmoisia hienoja sinisiä luolia ja kaikkia muuta kivaa. Tuossa mun takana on se vene, millä me mennään. Ja sit sen takana on sellainen toinen vene, millä me mennään. Tai itse asiassa me ei oikeastaan tiedä, että kummalla me mennään, mutta tohon kuitenkin. Ja sitten on menoksi. Tultu ensimmäiselle saarelle, Island 5, ja tää on tämmönen pieni kalastajakylä. Tänään oli tarkoitus tosiaan mennä sinne Blue Caveen. Se nainen, meidän opas, kävi hakemassa ne liput sinne, niin 4,5 tunnin jonotus. Blue Caveen on sellainen pieni, vaan 0,5 metriä korkea aukko, mistä sinne mennään, eli noilla isoilla veneillä sinne ei edes pääse, ja siellä on ihan järjetön jono, koska 5 päivää ne on ollut kiinni, kun on ollut niin kauhean merenkäynti, ne ei päässyt sinne, koska se aukko on niin pieni. Niin nyt ne haluaa kaikki sinne. Niin meidän vuoronumero oli joku 600. 40 jotain. Se oli nyt 100. 150 oli menossa. Noin. Niin 4,5 tuntia tässä pitäisi niinku venäillä. Me sanottiin kyllä, että meillä on ihan fine, vaikka ei mennä ollenkaan sinne. Kun on paljon muitakin hienoja paikkoja, et ei se ole niinku se syy, minkä takia me ollaan tää retki varattu. Mut ilmeisesti joku tuossa veneessä haluaa, että me mennään sinne. Mutta päästiin etenemään. Päästiin ekaan kohteeseen, nyt mennään hakemaan kahvia ja jotain safkaa ehkä. Joo, niin sit mennään tuohon rannalle istuskelle. Jees. Mulla paloo kuuppa, mutta mä löysin tämmösen hatun. Mä en tiedä, mä en ole mitään hyväksyä, mutta tän se hyväksy. Vai mitä? Joo. On hyvä. Joo. Nyt reissu olemaan loppu. Tää on meidän viimeinen päivä ja huomenna lähdetään sitten takaisin Suomeen. On ollut kyllä todella mukava viikko täällä. Täällä on ollut ihan järjetön helle. Ei ole tullut vettä. Vähän on välillä ollut pilviä, mutta se on ehkä ollut vaan enemmänkin helpotus kuin että se olisi haitannut millään tavalla. Tää ei ole kauhean iso kaupunki. Täällä on tosi edullista esimerkiksi liikkua Uberilla. Noin 3 euroa suunta. Se matka, mitä me ollaan kuljettu, on ollut varmaan joku 2-3 kilsaa.
Niitä on tosi hyvin saatavilla, se on todella edullista, helppoa. Ja mitä tulee niinku yleensä tähän kaupunkiin, niin tää ei ole todellakaan mikään valokuvauksellinen ja kaunis. Täällä on tosi paljon sellaista, näyttää ihan slummilta. Et vaikka niinku joku maisema näyttää tälleen hienolta kun katsoo, mutta sit kun sä otat siitä kuvan, niin se onkin ihan kamalan näköinen. Palmuja on tasan tuossa rantakadulla rivalla, jotka on siis istutettu siihen, mutta muuten niin ei mikään ihan hirveän valokuvauksellinen paikka. Että toki mekin ollaan nyt että kiivetty vähän ylemmäs tänne rinteelle, niin täällä on sitten tosi kaunista, kun sä katot tuonne tuota kaupunkia, kun siellä on valkoisia taloja ja punaiset katot ja sä näkyy se vanha linnake tuossa, niin se on tosi nätin näköinen, mutta muuten niin ei kannata niinku kuvaamaan tänne lähteä niinku ihan sillä tarkoituksella. Maa on muutenkin todella edullinen, ruoka on tosi edullista, juoma on edullista, että niinku ei lähelläkään Suomen hintatasoa. Että tää on kyllä ollut ihan 6/5. Täällä on paljon aktiviteetteja tarjolla, että jos haluaa lähteä Splitistä veneretkelle, jetski jollekin ajeluille ja jotain auringonlaskuristeilyitä, millä mekin oltiin, niin ihan hirveä tarjonta. Ja nekin on todella edullisia niin kuin siihen nähden, että ne on monesti all inclusive, että niihin kuuluu ruuat ja juomat. Mut joo, meidän arvosana on kyllä ihan 6/5. Mutta viikko riittää oikein hyvin. Jos täällä olisi vielä toisen viikon, niin sitten saattaisi loppua kyllä tekeminen. Että tää on aika nopeasti pörrätty läpi. Että sit kansi lähtee varmaan jo lautalla tuosta vaariin tai johonkin muualle muutamiksi päiviksi. Mutta viikon reissuksi, niin mucho bueno.